Hyvää huomenta. Pörssissä nähtiin eilen voimakasta kurssien sulattelua megateknojen vaihtelevien tulosten myötä. Tuloskauden vilkkauden vuoksi tämä vartti jää hieman lyhyemmäksi. Katsojien kuva aikakäsityksestäni on muutenkin jo varmasti venynyt. Seuraava vartti ilmestyy ensi keskiviikkona tulosrysän takia. Puhutaan tällä videolla muun muassa EKPn koronnostonäkymistä, jotka ei ehkäpä ihan vielä ole syy asuntovelallisenkaan stressiin. Vilkaistaan myös, mitä markkina-ajavalle megateknojen magmajengille kuuluu tulosjulkaisujen jälkeen. On vaikea olla superpessimistinen pörssistä niin kauan kuin nämä firmat jyrää, vaikka Metan kanssa ei enää olekaan kivaa. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Kuten koronakriisin aikana sijoitussome täyttyi pandemia-eksperteistä, nyt se vilisee korko- ja inflaatioeksperttejä. Tämä Bank of American käppyrä kuvaa hyvin ohjauskorkojen ennustamisen vaikeutta. Käytännössä markkina on yliarvioinut korkojen nousua jatkuvasti, ja kun ne lopulta nousee, niin aliarvioinut. Toisin sanoen, kaikki ennusteet keskuspankkien ohjauskorkojen noususta kannattaa ottaa varovaisesti suolan kanssa, eikä ainakaan omaa osakeportfoliota lähteä säätämään näiden perusteella. Pitkäjänteinen sijoittaminen on huolettomampaa, jos omistaa yhtiöitä, joiden tulevaisuuden näkymät eivät kauheasti ohjauskorkojen muutoksista heilahda. Vinkki vinkki. Viime vuonna pääsin useaan otteeseen huomauttamaan, miten nousumarkkinan lubrikanttina toimii alati paisuva velkavivun käyttö osakeostoihin. Vivun avulla sijoittajat hakevat tietysti parempia tuottoja, mutta kun osakkeet laskee, voi limitin käyttö johtaa pakkomyynteihin ja kaikenlaiseen harmiin henkilökohtaisessa taloudessa. Nyt näyttääkin siltä, että velkavivun määrän kasvu hidastuu nopeaa vauhtia. Absoluuttisesti velkaa ehdittiinkin ottaa Yhdysvalloissa ennätysmäärä, joskin suhteessa pörssin koko markkina-arvoon velkavipu ei nyt niin ärsytä silmiä kuin kloori julkisessa uima-altaassa. Nopeat velkavivun kasvun hetket ovat usein yhdistyneet osakemarkkinan räväkkään nousuun ja vastaavasti vivun surkastuminen laskumarkkinoihin. Tässäkin indikaattorissa näkyy hyvin viimeisen parin vuoden ylilyönnit pörssissä ja sen jälkeinen kankkunen. Tulevaisuuden suunnasta tämä ei toki suoraan kerro, mutta se kuvaa hyvin missä paikassa seistään nyt sellaisen massiivisen vipumanian jälkimainingeissa. Euroalueen inflaatio olikin tammikuussa paljon korkeampi kuin odotettu. Inflaatiovauhti eli yleinen hintojen nousu oli 5,1% vuositasolla. Kuitenkin pohjainflaatio on riisuttu pois normaali-ihmiselle relevantit asiat kuten energia ja ruoka, koska ne heiluu tilastollisesti paljon eikä siten miellytä tilastojen esteettistä silmää, maltillistui 2,3%. Yhtä kaikki, niiden odotettiin laskevan teknisistä syistä, sillä inflaatiota mittaavaa kulutuskorjaa muokattu hieman ja Saksassa arvonlisäveroa veivailtu. Siten inflaatio näyttää jääneen pidemmälle visiitille keskuuteemme. Vaikka energiahintojen nousu onkin väliaikaista, mitä pidempään se jatkuu, sitä suurempi riskihän on sille, että ne tartuttavat inflaation pöpönsä muualle talouden hintakehitykseen. Eilen EKP patsastelikin korkokokouksessaan, että inflaatioriskejä piisaa. Silti tie korkojen nousulle on mutkainen. Negatiivinen talletuskorko voitaisiin nostaa ensin nollaan ja sitten himmata arvopapereiden ostostelma alas ennen kuin itse ohjauskorkoa lähdettäisiin kampeamaan. Asuntovelallisille kuumottavat Euribor-korot eivät ole vielä juuri lainkaan värisseet, jos se lohduttaa. Olen aiemminkin nostanut esiin sen seikan, että on vaikea visioida pörssissä sellaista pitkäkestoista kokovartalosukellusta niin kauan, kun megateknot jatkavat vahvalla kasvuurallaan. Tai siis jenkkipörssissä, mutta sieltähän tunnelma heijastuu kaikkialle maailmaan. Magmajengin eli Metan, Applen, Googlen, Microsoftin ja Amazonin paino SP500-indeksissä on noin 1/5. Ne tekee yhdessä tulosta kohta $400 miljardia eli 1/5 koko SP500 tulospotista. Pörssi ei reflektoi suoraan talouden kehitystä, kuten moni erehtyy luulemaan. Pörssiä ohjaa siellä isolla painolla olevien yhtiöiden pitkän aikavälin tuloskehitys. Ja kun tätä kehitystä katsoo, on vaikea olla superpessimistinen, vaikka jengillä on alkanutkin ilmenemään vähän vaikeuksia. Isoista jäteistä tällä viikolla raportoinut Google eli emoyhtiön nimellä kutsuen Alphabet kasvatti liikevaihtoa viimeisellä kvartaalilla yli 30% ja koko vuonna 2021 yli 40%. Vuositasolla tämä monsteri tekee liikevaihtoa nyt noin $260 miljardia vajaa $80 miljardin nettotuloksella. Kasvu oli odotuksia nopeampaa. Totta kai koronakriisi on ollut Googlen kaltaiselle digimainonnan kasvusta hyötyvälle jätille suotuisaa aikaa, eikä tällaisen kasvuvauhdin odoteta jatkuvan. Silti ennustettu yli 15% kasvuvauhti lähivuosina jättää aika monen muun mörniä varjonsa. On sinänsä outoa, että Googlen painaessa ennätystulosta toinen digimainonnasta tuloja repivä veijari Meta kaasutti kunnon tulostöyssyyn. Metaanipitoisen raportin julkaisseen entisen Facebookin osake rysähtikin melkein 30%. Tulos laski vertailukauteen nähden ja maailman suurimman sosiaalisen median asosiaalinen isä Zuckerberg valitteli markkinojen säikähtäneen inflaatiota
Eivätkä Applen yksityisyyden suojaan liittyneet toimet suinkaan helpottaneet asiaa. TikTokista on kasvanut oikea kilpailuuhka sattumalta pian sen jälkeen, kun Inderes avasi TikTok-tilin. Facebook, jos joku, on distraktiotalouden ja suoranainen ihmisten keskittymiskyvyttömyyden hyväksi käyttäjä. Tämän bisnesmoottorin oleellinen polttoaine, eli käyttäjien silmäparien kasvu, näyttää törmänneen seinään. Huolimatta vuosien dissauksesta Facebookihan on jatkuvasti pystynyt kasvattamaan päivittäisiä käyttäjämääriään etenkin Instagramin keihäänkärjellä tähän päivään asti. Yhtiö ohjeisti myös kuluvan kvartaalin kasvun olevan mörniän vauhtia. Meta investoi tähän viimeisimpään pörssiä riivaamaan hypesanaan metaversumiin. Mitä se sitten tulee olemaakaan miljardikaupalla samalla kun liikevaihdon kasvu happanee käsiin, mikä ei välttämättä ole sijoittajille täysin ongelmaton yhdistelmä. Kilpailutilanteen dramatisointi on Zuckerbergilta ihan fiksu veto, vaikka osakekurssin se saa punoittamaan. Yhtiöhän on tunnetusti kilpailuviranomaisten ja poliitikkojen hampaissa, paikka mistä olisi mukava livahtaa ulos kyyneliä tirauttamalla. On sinänsä outoa, että aina Facebookia mietitään niin kuin regulaatioriskien kautta samaan aikaan kuin joku Apple tai Microsoft, jotka on vielä syvempien vallihautojen takana, saa käytännössä rellestää tuolla tällä hetkellä aika vapaasti, mutta tämä nyt on vaan tämmöistä omaa ihmettelyäni ääneen. On ironista, että Facebookin kilpailijan Googlen johtoon on kommentoinut, että kilpailu on vain yhden klikkauksen päässä. Tämä kommentti tuntuu purevan Facebookiin pahemmin. Amazon jatkoi kasvuaan joulukvartaalilla 10% vauhdilla. 500 miljardin liikevaihdon rajan ylitys on enää ajan kysymys. Vaikka Amazon on pääasiassa verkkokauppa, sen todellinen kassavirtakone on pilvipalveluhaara AWS, joka kasvoi 40% ylittäen sijoittajan odotukset. Samoin tuore Ads-business on vallan hilloisaa ja tekee liikevaihtoa jo 10 miljardia per kvartaali. Sijoitus somessa moni kiinnitti huomiota siihen, että Amazonin nettotulos kasvoi lähinnä sen omistamien Rivianin osakkeiden nousun myötä. Nythän Rivian on romahtanut, mutta ottakaamme huomioon, että tulosraportin aikajanne päättyi joulukuun loppuun. Amazonin suhteen tuloksella ei ole kuitenkaan niin väliä, lähinnä amatöörit katsoo sitä osakekohtaista tulosta, kun yhtiö laittaa kaikki rahat haisemaan investointeihin ja tämä järjestely on tähän mennessä toiminut mallikkaasti sijoittajan vinkkelistä. Ja niitä isompia kassakoneitahan tuon koneiston sisällä on esimerkiksi juuri AWS, joka kasvoi todella mallikkaasti. Monia sijoittajia ihmetyttää, miten nämä jätit voivat tässäkin koko luokassa kasvaa näinkin nopeasti. Nostettakoon pöydälle se seikka, että esim. Globaali digimainontamarkkina on koko luokaltaan arviolta yli $700 miljardia ja se kasvaa rakenteellisesti nopeammin kuin globaali talous. Tämän markkinan käytännössä jakaa keskenään Google ja Facebook ja ehkä pian TikTok. Toisekseen nopeasti kasvava pilvipalvelumarkkina tarjoaa esim. Alphabetille mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Amazonin osalta voi sanoa, että globaali vähittäiskauppamarkkina reilu $20 biljoonaa koko luokaltaan. Amazon ei tietenkään tule monopolisoimaan tätä markkinaa, mutta on sillä tilaa kasvaa vielä reippaasti suuremmaksi järkäleeksi maapallon vähittäiskauppiaiden kauhuksi. Pilvipalveluiden potentiaalia edes mainitsematta AWS on edelleen ton jengin ykkönen. Totta kai koko luokan kasvaessa suhteellisen kasvuvauhdin ylläpito vaikeutuu. Myös Apple onnistui kasvamaan viime tilivuotena, joka päättyi siis syyskuun lopulla. Yli 30% ja viimeisinkin kvartaali sujui mallikkaasti huolimatta komponenttipulasta. Applen kaltainen körilässä on kuitenkin parhaassa asemassa arvoketjussa, oikeastaan melkein kaikkialla, ja yhtiön pitkäaikaista luotsaaja Tim Cookia pidetään logistiikka-eksperttinä. Cook kommentoikin, että keväällä komponenttipulan pitäisi hieman helpottaa. Applen liikevaihto lähentelee jo $400 miljardia vuositasolla ja sentään tämän jättiläisen kasvuvauhdin voi odottaa hidastuvalle 10% lähivuosina. Jengin viides, eli Microsoft raportoi myös tuloksensa tovi sitten. Tämä globaalista pilvisiirtymästä ja IT-investoinneista hyötyvä behemotti jatkoi 20% kasvuvauhtia. Viime aikoina Microsoft on viihtynyt mediaotsikoissa pelialan shoppailijana yhtiön ilmoittaessa ostavansa Activision Blizzardin vajaan 70 miljardin taskurahoillaan. Microsoft on myös hurahtanut tähän metaversen rakentamiseen. Rakennuspallikoiksi tarvitaan muun muassa näitä vahvoja pelibrändejä omaan talliin. Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa Nokia-päivitys, konepajoja sekä paljon muuta analyysiherkkua. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.